Tultiin Lemonkkiin Mäkin keikalle, tänne Päkkärille Mäkkiin. Täällä vielä katsotaan, jos se tulee kohta jostain. Tehdään se temppu ja katsotaan, koska vedättää niitä. Pysy kanavalla. Tehdään semmonen niin kuin perinteinen, että jos laitetaan tuonne kortti tuonne pakan väliin ja naputetaan sormia, niin uskokaa tai jälkeen se hyppää tähän pakan päälle. Meni vähän nopeasti, mä tein sen vielä kerran. Elikkä tuonne pakan väliin naputetaan sormia, niin se kyllä hyppää tähän pakan päälle. Eikö se ole hyvä? Tulee tosta voi tietää. Hyvä. Jos sä voisit laittaa sinne nimmarin tai jotain, jos olisi kaunis nainen, niin ottaisi puhelinnumeron, mutta jätetään se tällä kertaa ottamatta. Anna sille. Sä tiedät, että mä haluaisin, että se pitäisi sen. Sä voit piirtää kirjoittaa jotain siihen, niin varmistetaan, että on vain yksi tämmönen merkattu kortti tässä pakassa. Okei, otetaan tämmösen hymyilevän jätkän. Tässä voi mennä hetki vai? Okei, tää riittää. Ootko ennen pitänyt tyhjää korttia hymynoin jatkoon? Oo. Elikkä tää ei oo ainut kortti. En mä tiedä, en. Tuskin. Okei. Voi olla, että on muista. Okei, et oo tämä. No mut tänään et oo tähän pakkaan. Tänään. Okei. Lähdetään sillä lailla, otetaan se kortti ja laitetaan sinne pakan väliin. Ja niin kuin äsken tehtiin, napautettiin, niin se hyppää siihen pakan päälle. Eikö oo? Aika hieno. Voidaan laittaa se Voidaan laittaa se sen pakan väliin. Napautetaan, niin se... Oho, se ei ollut siinä vielä. Napautetaan, kun haluatko napauttaa mulle? Sormi otatko? Hienosti tuli sieltä siihen pakan päälle. Tehdään vielä kerran se, laitetaan tonne noin, otetaan tuolla toisella kortilla, voidaan laittaa se tonne sekaan noin, niin se hyppää siihen päälle. Eikö se ole tavallaan niin ihan... Tehdään vielä kerran, voidaan tehdä siihen merkki, eli täällä on merkattu kortti, eikö? Nyt on merkattu kortti 2 kertaa, eli tässä on vähän tämmönen niinku, tän näkee, otetaan tosta vähän kortteja, mutta se näkee tavallaan, siinä on tommonen pieni vekki. Ja kun laitetaan se tuohon päälle, ja kun napautetaan, te näette, niin se hyppää siihen päälle. Ja ainoa kortti, missä on pieni vekki, ja siinä on edelleen toi nimmari. Kyllä. Voidaan käyttää nyt, otetaan normaalia korttipakkaa välillä käyttöön. Tehdään vielä sillä jotain. Ja käydään nyt läpi nämä kortit, jos teette näitä. Ne on helppo seurata, kun ne on valkoisia kortteja, mutta käydään semmonen temppu, että otetaan vaikka noita ässiä. Otetaan sieltä. On hallitus siinä, 3 S. Oli vitsi. Kukaan vaan tajuus. Nyt sitten, Mäkki, onko sulle nää tuttuja nää niinku nää maat, että on pata, ruutu, hertta ja risti, sä tiedät sen verran näitä kortteja. Hyvä. Ja jos voisit laittaa käden tälleen näin. Loistavaa. Annetaanko toisia kortteja, punaisia, mustia? Kumpi haluaa? Ei väliä. Otetaan mustia kortteja, eli risti on sulle tossa. Ja sitten otetaan toinen musta, sanot sen vielä mikä se on. Pata, hyvä, pata. Ja nyt sit suomalainen Casanova voit kertoa mulle, että meneekö päälle vai alle tää pata? Laita se alle. Tää laita se alle. Noin, sä tykkäät enemmän olla alla. Loistavaa. Niin Sittenkin päälle. Sittenkin päälle. Haluatko pitää tän, että se on? Tää oli ok. Okei, mitä jos se olisi päällä? Niin olisiko se hieno temppu? Se olisi nyt tässä Jos se olisi nyt se siinä päällä. Se olisi aika magia juttu. Eski, se olisi kato. Se pata on täällä päällä ja tää risti on täällä alla. Ja niin kuin puhuttiin aikaisemmin, sä voit katsoa ne. Niin siellä on punaiset kortit, hertta ja ruutu. Näin. Niin kuin uudessa biisissä sanotaan, että mieti kuka sua kusettaa. Kiitos, mä olin Kimmo.